Ja uusi viikko tarkoittaa uusia pelejä ja kolmosjakso etenee jälleen kerran kohti loppuaan, joten lähdetään katsomaan. Ja hyvää päivää, uusi peliviikko, 2 kierrosta tällä viikolla ja viimeksi minä jäin 8. otin tuhdin 68 pistettä. Siellä oli Richieitä, oli Mäenpäätä, oli Kraalia, oikeastaan kaikki onnistui ja EHT:llehän lähtee Mäenpää ja nyt lähtee myös sen lisäksi puolustajani Filip Kraal sinne vähän Sveitsiin kiekkoa läiskimään, joten 3 pelaajan varassa tässä mennään, oikein hienoa. Mutta totta kai menestystä heille toivotaan, kun kerran kutsu käy ja majupaidan saa päälleen pukea. Tässä seuraavan päivän kokoonpanoni 2 pelaajaa, molemmat jyppimiehet pelaavat ja Sami Niku kapteeniksi. Ja tämä kierroshan oli vain 2 ottelun mittainen ja ekassa pelissä minulla pelasi siis molemmat jyppimieheni, turkulainen ja Sami Niku. Ja ässät tekee ekan jo 3 minuutin kohdalla, siinä Errol syöttää ja Davidson tekee, ja tässä maalissa oli muuten molemmat Davidsonin veljekset mukana. Maali ei vaikuttanut pörssiin, ja varmasti Davidsonille ihan hyvää tekee tämä osuma, sillä lukemani perusteella nämä ei ole oikein SF-fanien ykkössuosikkeja tällä hetkellä, ja nämä veljekset, koska peliotteet ovat olleet farssimaisia, ja peli on 1-0. Ja toisessa erässä Jyp tulee tasoihin, Honka levittää Pulkkiselle, Pulkkinen vetää kohti maalia ja Braden Christopher ohjaa kiekon maaliin ja peli on 1-1, ei vaikutuksia pörssiin, toki Rubinin 0-peli pois, se on Illun joukkueessa ja eipä siinä. Ja tuo Pulkkinen on aika hurja kaveri ottaen huomioon, että se on 18V ja se on 2 senttiä vajaa 2 metriä, niin se tekee kiekon kanssa aika maagisia asioita ainakin niissä pätkissä, mitkä itse olen sattunut näkemään. Ja toista erää on minuutti jäljellä, kun Bettman hakee taklausta Lefebreen, mutta lopputuloksena on se, että polvet kolisevat yhteen ja Bettmanille 5+20. Ja sitten hän päästäänkin jo suoraan jatkoajalle. Siinä on Antoni Honka, syöttö turkulaiselle, hän jakaa maliselle ja vielä kerran turkulaiselle ja my man, Jerry Turkulainen ratkaisee tämän pelin, joten aika hyvä lopetus saatiin tällekin pelille. Jatkoaikamaali kyllä maistuu ja jotain spekulaatiota siellä oli väärästä vaihdostakin, mutta ei se nyt voi väärä vaihto olla, jos turkulainen maalin tekee. 1-2 päättyi tämä peli. Ja toinen peli oli Nordiksella, josta Vaasan Sportti haki 3 pistettä. OK, IFK:lta puuttui paljon pelaajia, mutta so what? Ja Sportti iskee ekan kerran 5 minuutin kohdalla ja maalihan oli todellinen savuke. Videolta sitä katseltiin, se hyväksyttiin ja Aatsi ja Illuhan otti tähän Jens Löken syöttöpisteen. Peli on 0-1. Ja sitten mentiin todella pitkään ilman maaleja, tää on viimeinen erä nimittäin, ja tässä oli Sportilla 5-3 ylivoima ennen tätä tilannetta, ja nyt on 5-4, ja sieltä tulee Jääskä alivoimalla, ja todella tyylikäs soolomaali, siinä oli siis Sportilla oikeasti mahis painaa peli 0-2, mutta kun ei kelpaa, niin IFK rokottaa sitten alivoimalla, ja pelitasoihin ei vaikutuksia pörssiin. Ja katsoin tästä pelistä vaan vikaan erän, niin en tiedä mitä noissa 2 ekassa tapahtui, mutta tuon IFK:n tasoitusmaalin jälkeen oli aivan sairas peli, siis päästä päähän aivan todella kovaa vauhtia, maalipaikkoja oli molemmilla, tuli kun liuku hihnalta, oli tunne, että tässä ottaa Leevi Teissala Heijäsiä vastaan matsia ja yleisö oli mukana ja oli siis todella hyvä jääkiekkoottelu tuon IFK:n tasoitusmaalin jälkeen. Tästä molemmat pelaajat toki sitten ulos lähtivät, kun nyrkki tappeluksi meni. Ja oikeastaan heti tuon tappelun jälkeen seuraavassa vaihdossa, ei mene nimittäin siitä minuuttiakaan, kun Erik Riska laittaa pelin 1-2, sieltä tommonen vanhanaikainen ja Sport johtaa, ei vaikutuksia pörssiin. Ja pelikelloon jäi 2 sekuntia aikaa, kun Sportin Stolberg laittoi vielä pelin tyhjiin 1-3. Ja miettikää, Sport teki 3 maalia ja Löökke vaan 1 syöttö. Normaalisti kun Sportti tekee 3 maalia, niin siitä huolimatta siellä on Löökellä vähintään 4+5 tehot, mutta en tiedä, hyvä Sport, mennään pisteisiin. Ja tässä ne tulevat, otin 26 pistettä, oh my god, miettikää, se on toiseksi eniten, milloin viimeksi olen ottanut toiseksi eniten, mutta siis joo, ei ollut mikään kovin erikoinen kierros, perus tämmönen 2 ottelun jämäkierros, mistä kukaan ei oikein mitään saa, mutta hei, toiseksi eniten on aina toiseksi eniten. Ja eniten pisteitä, Illu 28, siellä oli se Jens Löken syöttöpiste, mutta eipä oikeastaan mitään muuta, ja jämäkierros, näillä puheilla voimme mennä
mennä kohti 17 pelipäivää. Ja tässä tulee seuraavan päivän kokoonpano. Piti pelata 5 pelaajaa, mutta pelaa vaan 3, koska EHT-puuhastelut vievät minulta 2 pelaajaa pois ja Sami Niku kapteeniksi. Grande 7 ottelun kierros. Eka peli oli Tampereella, jossa Ilves otti tommosen rutiinimaisen voiton Vaasan Sportista. Ja ensimmäisen erän loppupuolella Ilves iskee Glendeningiltä loistava tarjoilu ja Könösen on aika mukava tuosta painaa kiekkoverkkoon. Ja Glendeningin syötön otti Aatsi sekä Sanetsio ja tässä oli muuten myös Palve syöttämässä totta kai. Se on Hirvosella ja kapitaanilla ja on tuo Glendening kyllä hurja kaveri. Taas ekassa erässä tuli täyteen se pakollinen vähintään 1 tehopiste per peli. Ja toisessa erässä Sportti tasoittaa ja Jens Lööke ei ollut tässä maalissa mukana. Ihmeellistä. Peli on 1-1 ja maali ei vaikuttanut pörssiin. Ja sitten Sportilla loppuu ylivoima ja sen jälkeen tulee kaikkien aikojen 2-0 vastaan hyökkäys. Tässä on näillä äijillä niin paljon aikaa, että ne kerkeis perustaa perheen, rakentaa omakotitalon, ostamaan pihalle trampoliinin ja farmari Volvon sekä 2 kultaista noutajaa, eli toteuttamaan suomalaisen unelman. Ja tähän otti muuten Oula Palve syötön, eli 0+2 Hirvoselle ja kapitaanille. Ja en tiedä, lähin sporttipelaaja oli tuossa varmaan punaviivalla haukottelemassa. Peli on 2-1. Ja ottelun lopun lähestyttäessä Glendening Freemanille Freeman Palveelle ja taas mennään. Oula Palve 1+2 täyteen tyhjää maaliin, Hirvonen ja kapitan kiittää ja Glendeningin 0+2, Sanetsio ja Aatsi kiittää. Jes, jes, peli 3-1. Ja Ilvestäkin vielä toisenkin maalin tyhjiin, Mäntykivi syöttää ja Joona Ikonen laittaa pelin 4-1. Tämä maali ei vaikuttanut onneksi pörssiin, loppulukemat 4-1. Ja toinen peli Mikkelissä, vieraana oli Tappara, melko maalirikas matsi ja oli kyllä melkoista vuoristorataa, puolin ja toisin jompikumpi meni aina johtoon ja toinen tasoitti rinnalle ja ohi ja niin edelleen. Koska maaleja on noin paljon, niin katsotaan 4 maalia, jotka vaikuttivat pörssiin. Ja ensimmäinen on tämä Tapparan 1-1 tasoitus, Carter antaa viivaan Vittasmäelle ja Vittasmäen veto menee suoraan sisään ja penahan otti tähän Carter Camperin syöttöpisteen ja tässä tilanteessa siis peli oli 1-1. Ja Camper ottaa toisen syötön tähän Tapparan 1-2 maaliin ja tää on melkoinen namuttelu, siis siinä sahattiin jukuripuolustus aivan ullakolle. En tiedä onko tuo Camperin viimeinen karkaaksi siinä kiekko vai onko se tarkoituksellinen syöttö, mutta joka tapauksessa hieno maali. Ja peli 1-2, Camper 0+2. Ja kuten aiemmin sanoin, peli oli vuoristorataa, nimittäin tää on vika erä ja Tapparan 3-3 tasoitusmaali. Ja tähän otti kapitaan Otto Leskisen syöttöpisteen, siinä mies levittää Halloranille ja Halloran one-timeroi kiekon takaa yläseen. Peli siis 3-3. Ja ottelun viimeinen maali ja samalla voittomaali. Tappara pistää 4-5 ja Pena otti tähän Camperin 0+3 täyteen ja maalihan oli todella savukkeen katkuinen röökimaali. Videolta se katsottiin ja maali hyväksyttiin ja Tappara voitti siis 4-5. Pena otti 0+3 ja kapitaan otti Leskiseltä 0+1 GG. Ja sitten Kuopioon. Pelissä nähtiin 1 maali, wow, ja sen tekee Andreas Okani. Sieltä mies lähtee polkemaan ja Tepsin ukko häviää luistelukilpailun 100-0 ja Okanilta tyylikäs rystynosto yläkulmaan. Ja tähän maaliinhan Hirvonen sekä Jussi otti Colby Sissonsin syöttöpisteen. Eipä muuta lisättävää, GG, Kalpa 3 pistettä. Ja sitten Kouvolaan ja minullahan pelasi Kärpistä Nick Ritchie. Ja sen voin kertoa, että ensimmäinen erä oli Kärppien paras erä. Ei sen takia, että ne voitti sen 0-1, vaan sen takia, että näytti siltä, että niitä jopa kiinnostaa pelata. Ja tässä on jäällä Nick Ritchin kentällinen, ja ennen tätä oli muuten Nick Ritchillä läpi ajokin, mutta hitto kun ei voinut maalia tehdä, mutta Günler sen sijaan tästä maalin tekee ja Putte ottaa itsellensä maalin, ja valitettavasti Ritchie ei syöttöpistettä saanut, mutta plussa kuitenkin. Ja muutenkin tässä ekassa erässä Ritchie muun muassa sai syöttöjä omien lapaan ja näytti ihan hyvältä se tekeminen jopa välillä. En tiedä, peli on 0-1. Ja toista erää pelattu about minuutti, niin sitten sieltä tulee taas kerran Teemu Turunen ja laittaa kiekon maaliin. Hanski ja kapitaan otti tästä maalin Turuselle. Oli muuten kauden 14 kaappi miehelle, eipähän siinä, peli on 0-2. Ja pelissä nähtiin tämän jälkeen 4 maalia ja KK teki ne kaikki. Tässä niistä ensimmäinen ja siellä oli muuten Nick Ritchie miinuksilla. Peli 1-2. Ja tässä tulee KK:n toinen maali, sen tekee Otto Paajanen takatolpalta hyvän syötön päätteeksi ja peli on 2-2.
Ja vikassa erässä Noel Kynler lahjoittaa kiekon KK:lle ja sen jälkeen on 2-1 hyökkäys ja Ottosunilta sen verran terävä kuti, että siinä ei ole paljon aveskarilla tehtävissä ja peli on 3-2 ja olihan muuten Nick Ritchie miinuksilla. Ja ottelun loppuun vielä Otto Paajanen tekee illan toisen maalinsa ja samalla illan tyylikkäimmän maalin. Siinä koulutetaan Kemppaista pahemman kerran, todellinen nöyryytys, vanhaa kunnon takarautaa, kynä siitä ulkojäiltä ja oli muuten Ritchie miinuksilla taas kerran, eli 4 KK-maalista Ritchie oli vain 3 kertaa jäällä. Hyvä, hyvä, GG. Ja sitten päästään Raumalle. Minulla pelasi Jypistä Sami Niku ja Jerry Turkulainen. Ja Lukko tekee ekan jo 4 minuutin kohdalla. Sen tekee Westerholmeista toinen. Ei niistä ikinä tiedä kumpi on kumpi. Ja tässä oli Turkulainen miinuksilla. Se kerkesi olla jäällä jonkun 5 sekkaa, kun se vaihdosta tuli jäälle. Eli vähän unlucky ajoitus sen suhteen. Ja Putelta Vehviläisen nollapeli pois. Peli 1-0. Ja sitten Ervasti laukoo ja Niklas Ylitalo laittaa ribarin sisään. Ja peli on 2-0. Maali ei vaikuttanut pörssiin eteenpäin. Ja tässä tulee Lukon 3-0 maali ja sen tekee muuten Steven Jandrik vai Jandrik vai Jandrik vai miten se lausutaankaan. Joka tapauksessa kanadalainen mies, ensimmäinen liigapeli ja heti verkko heiluu. Ei huono, ei vaikutuksia pörssiin, 3-0. Ja tästä maalista ei mennyt kauaakaan, kun Jypin Braden Christopher ottaa 5+20, se huitasee tuossa polvitaipeeseen Lukon Ikosta. Ei nyt todellakaan mikään kovin mahdollinen lyönti, mutta polvitaipeeseen osuu. Jos johonkin pohkeeseen vaikka löys, niin sehän ei tunnu silloin juurikaan missään, mutta tuo on vähän ilkeämpi. Hei hei, Christopher! Ja sitten lähtee lisää porukkaa isoista ovista, nimittäin Puustinen vastaan Lenni Hämäläinen ja hanskathan tässä lenti, joten ukot lähtee pois pelistä ja viime aikoina kyllä tuntuu, että vähän väliä nyt on lennellyt näitä hanskoja pelaajilta pois, mutta ei kai siinä peli jatkuu. Ja viimeisellä minuutilla kauden eka maali Valtteri Koskelalle ja syöttämässä oli muuten ykkössyöttäjänä velipoika Santeri Koskela, ei kai siinä 3-1 eteenpäin. Ja näin on kaikki 3 pelaajaani tältä kierrokselta pelannut ja mitään en ole saanut, erittäin hienoa. Ja sitten Lappeenrantaan, hyvä Saipa, voitti pelin, hyvä. Ja tästä katsotaan vain jatkoaikamaali, ja jatkoaikamaalikaan ei ole se asia, mikä tässä kiinnostaa, vain se, että Sanetsio kertoi katsoneensa tämän pelin ja sanoi, että 28 sekuntia kesti tämän maalin jälkeen maalitorvi. Siis siellä on oikeasti toimitsija-aitiossa joku nukahtanut sen sumutorvinäppäimen päälle. Ja itsekin kävin kahtomassa, sekuntikellolla en aikaa ottanut, mutta jumalauta se maalitorvi kesti pitkään. Siellä on otettu kaikki ilo irti tästä maalista. Hyvä Saipa! Ja vikapeli Porissa. Pelikans voittaa 0-2 ja tällä hetkellä ei kyllä patapaidalla oikein kule. 4 viimeisintä peliä, 2 tehtyä maalia, jumalauta. Silloin on aika vaikea voittaa pelejä ja Pelikanssikin teki vain 2 maalia. Kukaan ei saanut tästä pelistä pörssiin yhtään mitään, ei edes Pelikans Pena, joten voidaan mennä pisteisiin. Ja tässä tulevat pisteet. Otin 10 pistettä, se on kaikista pelaajista vähiten. Hyvin kulkee, ja Sami Niku oli ainut, joka minulle jotain toi. Yksin koko 10 pisteen potin, ja en tiedä, olisiko auttanut, jos Mäenpää ja Kraali olisi ollut peleillä. Tuskin, mutta no, nyt se meni taas kerran näin. Yes, yes. Ja eniten pisteitä kapitaan, ja nousu 3:nnelle paikalle, 67 pinnaa, siellä oli tuo Palveen 3 tehopisteen ilta Turusen maali, ja Leskisen syöttöpiste, ja no, tämmöset on taas nämä asetelmat, eli menee yhtä hyvin kuin viime jaksossa, eli aika lailla päin persettä, mutta ei voi mitään. Ja nyt tuli näköjään tavallista lyhyempi video, mutta sehän riippuu siitä, mitä peleissä aina tapahtuu, ja nyt lähdemme joka tapauksessa tästä joukkueen kanssa elokuvateatteriin katsomaan uutta Barbie-elokuvaa, joten hyvästi.